Mistä mä tiedän, että se käy? Tekään tästä tänne katsoa. Kyllä se käy nyt. Oi kun nätti kohdassa. Otetaan vähän sen kuitenkin tosta. Mutta tänne ei näe mitään punaista käyvisvaloa tänne suuntaan, mutta sinne ei, näkyy. tänne se näkyy ja sitten kun mä käännän tänne, niin sitten taas häviää, mutta sitten me nähdään kyllä millainen kuvas. Joo. Hei, mitäs me nyt edetään? Saunotaanko sitä ruokailun jälkeen? Mun mielestä saunottaisiin vasta ruokailua. Joo, okei. Koska kyllähän me tässä varmasti sitten niinku istuskellaan ja pohdiskellaan ja sitten katsotaan matsia. Sano nyt vielä sun semmoinen ensimmäinen näkemys, millainen uuno olisi siis niin kuin se normaali vanha? Siis mikä se on nyt? Niin. Kyllä se on niin lähellä, kyllä ei Uuno mitään vittu kuvittele vanhenevassa. Joo. Eikö se on se mikä se on nyt. Ja sitten se on selvästi maskeeraus. No näkee ihmiset, että onhan tässä vanhennuttu ja paino on tullut ja vaikka nyt vähän vedetäänkin alas. Minä mä oon sitä mieltä, että mä maskeeraan itteni Uunoksi niin kuin mä oon aina maskeeraan. Ja Marjut maskeeraa ollut vanhen. Mitä on tapahtunut? Onko mitään tapahtunut? Toiselle puolelle. Toisella puolella on sitten pieni osa vanhennusta, että tätä on venytetty ja sitten päästetty. Sitten siihen tietysti tulee väri päällä, mutta niin joo, että toi on nyt vaan. tämä on se ryppyystaso. Ja kato, siinä laittaa sieltä, kun sulla on harmaat Hitlerin viikset. Niin joo, ja harmaat viikset voisi olla aika hyvä. Ja anta silmettä. Niin. Ja hei, kulmakarvat. Yeah. Niin just, täällä on nyt yhdet harmaat viikset, mutta tiedätkö sä, ihan tämmöiset niinku. Kyllä. Joo. Ja sitten se niin vaan kulmakarvat tuonne vähän liian ylös. Joo. Joo. Se on hyvä näköinen. Joo. Eikä ole vakuuttava lopputulos. Kiitos Marjut Samuel. Kiitoksia. Musta näkyy vanheneminen ikävä kyllä, vaikka mä itsestä myönnän. Mä en ollut käynyt 3 vuoteen Vaassa, että mä painoin 23 kiloa enemmän kuin mä luulin. Pitäis nyt painoa saada tässä pari kuukautta enää kuvausten alkoi, että mä uskon, että paino niin kyllä putoaa, mutta kunto. Mutta että Uunohan on ollut yleensä aina hyvässä kunnossa, mutta paremmassa melkein kuin Vesalatti on. Ai perkele, kun ei pysy käsissä. En mä lähtis vanhentaa niinku tästä mitä mä oon. Uuno on semmoinen kuin se nyt tänä päivänä on. 49-vuotias. Niin. Joo. Siitä tuli 10 vuotta kivasti pois. Mutta oliko se 59? Joo. Hyvä, näin. Mutta sitten kun se vanhentaa, niin se tekee itsestä vanhuuksia. Joo, sitten se tekee vanhuuksia. Sitten se käyttäytyykin jo. Käyttäytyy, mutta kai se vaikuttaa vähän kulkemiseen. Antaa tyttöjen auttaa. Joo. Sillä että Uuno kulkee pitää kannusta kiinni. Yes. Ettei kaadu. No Eversti, pidetään ne kädet kurissa. Jos Tapsa saadaan oikeasti siihen. Niin vaikka sillä ei olisi mitään muuta kuin, että sä päätä sälkee, mutta täytyy soittaa. Sä saat ottaa sen. Missä kondiksessa se on? Terve isä! Mitä tyttö? Ihan hyvä. Se on kasvanut yhtään. En oo. Miksi on näin? Mä soittelen Simolle tässä lähipäivinä. Simo Salminen. Jee, moi. Katso. Näet kirkkaasti, mutta älä häikäisty. Vielä jos saadaan appiukko mukaan, häviäisikö se kuitenkin jotenkin sen bindin saatana? Se on tietysti. Niin, että sieltä unohtaa rahat pois ja se on joku vedollinen. Se lyö vetoon saatana. Joo, että sitten Uuno putoo. Niin, putoo. Joo, ehdottomasti, se on hyvä ajatus. Jos se vielä löysi tän niin tän vanhan Uunon kanssa vetoa tietämättä, että se on Uuno. Niin. Kiinni veti! Ja siinä vielä kun lyö vetoa, niin Uuno sanoo, että lyötään vaikka vetoa, niin putoaa. Niin appiukko sanoo, millä sä maksat, niin Uuno sanoo, että no sillä voittorahalla tietenkin. Osasitko sä hyvin tänne? Osasin, totta kai vaan se suunnista. Ei, mistäs näin? Ja Jenni siinä meidän tehokas kuvaussihteeri, tehokas muuttuva kuvaussihteerimme. Lapset yleensä tarttuu. Ettei siinä olisi jotain isänsä näköä. Oisko? Tää liettii Kari-Pekan. Niin. Mutta isänsä on. Niin, tullut. Joo, isänsä. Kyllä, niin. Onko?
kiusaa. Meillä on aika urakka tuossa. Joo, katon kanssa, että huhhuta huijakkaa. Mutta kato, nehän on niissä pätkissä, että se oli loogista sillä lailla. Taiteilijat, onpa todella hauska nähdä. Mä ikuistan tämän heti, kun... Ensikosketus. Joo. Yli vuoden tauon jälkeen ensimmäinen työpäivä. Hieno. Pikkusen polvet tutisi. Näitä polvia. Eikä tutise. Meikäläisen synttymä oli melko lailla vaatimaton tapahtuma. Ei siinä ollut kuulemma paikalla, kun tämä kansakouluopettaja Tossavainen, Metänkylän pastori Vehvilän, Naapurilän kirkkoherra ja lääninrovasti sekä tietty Metänkylän väki. Äiti pyöräytti minut nimittäin kesken kinkereitten. Katekismuksen kuulustelu oli kuulemma juuri menossa. Synnyin siinä 6. käskyn kohdalta. Täältä 6. käskyn. Isukki sanoi, että pullahtiin tähän maailmaan kesken kirkon menoja. Kokkonen. No, mikäs on huoli? Mutta me annetaan sitten julkisuuteen keväämällä, siinä varmaan maaliskuulla tietoa siitä, että jos ne, jotka Perttiä haluaa kunnioittaa, että millä lailla voi päästä mukaan siihen, mutta enempää mä en uskalla luota tässä vaiheessa. Se on muuten ihan mahdotonta. Täältä on niin, todella siis monta ihmistä päivässä soittajaa. No, se oli siinä. Se oli siinä. Kiitoksia. Perhana, mä oon yleensä 3. ottoon aina joutunut, mutta tää seura ja henki oli niin upea, että yritin näin jopa itse. Me luettiin toi synopsis, mikä Ere on tehnyt, ja se on helvetin hauska. Tää on kyllä nyt on mästölähteet tekee. Näytä vielä meidän, miten sä katsot sinne tuottajaan päin, kun se antaa merkkejä. Tuottaja antaa kamerata vai hieman epämääräistä. Joo, sillä oli hyvä. Karkaa täysin. Sillä oli tosi hyvä. Tässä taas näitä inside-juttuja, niin kun juuri tämä kyseinen Pojatähtet, missä Veskun kanssa irroteltiin, käytettiin kaikkea mahdollista, niin me otettiin muun muassa Hillevi Laagesta, kun ohjaaja tekee yhtä kohtausta, niin näyttelemään semmoista näyttelijää, joka puuttuu. Ei! Miksei kameraa panna tonne noin? Ja meitä naurattiin hirveästi, kun Hillevi oli tämmönen. Ja oikeasti. Ja taputukset, nyt! Kahvia. Pitäisikö se siihen sanoa jotain vai? Sä voit sanoa esimerkiksi, me ollaan tässä on nyt Pekka on ruokatunnilla. Ei mun kannata sanoa sitä, kun sä sanoit sen jo. Onko hyvä? Oikein hyvä on. Maukasta. Tässä on nuori herra, jolla on kaunis kiharottu. Mitäs meidän kello on? Kello on nyt 11. Mut nyt on oikea aika nostaa ylös. Eiks olekin? Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Vesku, paljon onnea vaan. Kiitos. 59 täynnä tätä. En mä muistanut koko ilta. Ei millään uskoisi, että sä oot jo 59, noin nuoretkaan näkee. Vaikka vähän useammin täytyykin vessassa juosta. Ei millään uskoisi, että olette vasta 60-vuotias. Kiitos. Oot sä semmossa, onko sun silmät niin auki, että sä pystyt jo lukemaan? Huomenta. No ihan noin jotain option pappelutetaan, että meikäläinen on se vettä vaatimaton, ettei hevillä itseään kehuskele. Prässyt. Mun mielestä tää on mennyt aika hyvin. Minusta kanssa. Musta, joo. Leppoisa, mukava. Niin, joo. Kotoisa, lämmin. Niin on. Ihan niin kuin ennen. Niin kuin ennen Aina eri hommissa, niin se on niin leppoisa. Muistan, joo kyllä. Alusta lähtien se on ollut. On ollut. Eri ottaa mut aina sen takia juttuisen mukaan. Ihan hyvällä omalla se uskaltaa vittuilla vaikka kuinka, kun tietää, että mulla on paras opastaa. Niinpä tietysti. Eikä se varmaan niin pahaa tarkoita, mutta se alkaa nykyään vanhemmit ärtyä. No ei kyllä hyvä. Se on niin kuin suomalainen pystykorva, tulee äkäiseksi vanhemmin. Äkäiseksi, joo. Jokainen on pidettävä ulkona. Niin nimenomaan. Mutta niin Anna-Maija pitääkin. Ja vähän juoksua. Joo. Säkäkorkeus vähän laskee. Pane rillit silmissä, lopita tuo höpinä. Ai lopeta toi. Pane rillit silmille ja lopeta toi höpinä. Kamera käyntiin. 600 € meni jo. Kyllä ne pelaa nuo vanhukset kyllä isoilla poteilla. Mikkikuvassa. Mikkikuvassa. Noin, nyt olisi aika hyvä kompositio.
Melkein kuin Jari Mutikaisen ottamana. Onko se siirryt vielä 20 senttiä, ei kun toiseen suuntaan jos? Pikkusen laajenee tonne. Aika paljon siellä on niitä Unolla niitä akkoja ollut. Oh. Voin vakuuttaa, että moraali on todella korkealla. Elliähän se iski uimarannalla. Joo. Sitten oli Paatso. Sitten oli toi Ruotsi. Sitten on ollut Silvo. Sitten oli Johanna. Hannele tietysti, mutta mites? Voiko sitä käyttää nyt, jos onhan se niin erinäköinen? Jos se on tossa. Niin, ehkä ei voi. Toisaalta se on kyllä helvetin hyvä kohtaa se, kun sä opetit sille täpynätyä. On se niin hauska kohtaa. Seuraaviin leffoihin niin mä otan vaan semmosia näyttelijöitä, jotka ei polta tupakkaa. Mähän teen eräällä konjustia. Sä uskot mua varmasti. Mikä on teidän elämäntarinanne? Sitten mä vein sen maskin sillä lailla, että mä vedin sen aivan niin överiksi. Miksikä muuta tuli sitten muotoutut hampaita pois ja inkkuhuus sieltä, joka ohjasi silloin sitä Speresota siihen aikaan. Inkkuhuus, että ei Veskut, ei. Ja Spere huusi, että jees. Ja siihen aikaan se nimi keksittiin ja sitä se meni niinku, sehän muuttui se tatsi ihan niinku, että tää oli ollut kuitenkin tämmönen niinku perheriita, tää ensimmäinen sketsi, että missä ne niinku, mikä sitten elokuvassakin oli myöhemmin tää riita tästä lottovoitosta. Eikö niin se muistat se verkkokeinut ja lavat matikkakoirat ja Rutinoffista juttelemiset mutta sitten alkoi tulla justiin näitä, että olen Adenius ja täällä silloin Adenius ja jääkaappi täynnä lihaa, jolloin se muuttui se taso ihan, että siitä tuli ihan erilainen hahmo. Ihan huomattavasti toiseen suuntaan. Että se oli aika tavallinen pariskunta kuitenkin se, josta se idea syntyi sillä, että sitä lähdetään jatkamaan. Ja onneksi niin Pertti oli samaa mieltä mun kanssa siitä, että se saa olla tämmöinen kummajainen. Koska jos se olisi ollut inkusta kiinni, niin mä olisin mennyt peseen maskit ja se olisi ollut sitten niinku. Ja sitten Pertti ehdotti, mä muistan, mä olin silloin muun muassa Lenitan kanssa silloin tekemisissä, mä olin siellä syömässä Lenitan luona ja me katsottiin Spede-showta. Ja sanoi, että tää on semmoinen, että kansa puhuu tästä aivan älyttömästi, että ei mulla ollut semmoista niinku tatsia, eikä ollut Pertillekään vielä oikein semmoista tatsia, että se oli niinku kolmas, neljäs tai viides turhaporosketsi. Ja silloin Pertti sanoi, että tehdään tästä elokuvaa ja mä sanoin, että hei, onko se vähän haavilla käymistä. Ja Pertti oli oikeassa. Ja mäkin olin oikeassa. Haavilla siis on käyty 20 vuotta. Ja hyvällä haavilla onkin. Olitteko te... Me lähdettiin Lappiin. Joo, tää on musta se oleellinen. Ja me lähdettiin vielä silloin, että me pysähdyttiin Oulussa, syötiin hyvä hauki ja jatkettiin Reitsoiverilla. Jatkettiin sille, kuule yhden päivän aikana ajettiin sille Me kirjoitettiin, mä muistan, että ensimmäinen idea, jonka mä annoin tähän, oli just tää lintupönttöjuttu. Muistatko sitä? Joo, joka niin, että se on tullut väärinpäin. Joo. Niin. Mutta kyllä me kirjoitettiin ihan dialogia siihen ekaan niinku kimpassa. Mutta samalla tavalla kuin on myöhemminkin ollut, että sinä olet kirjoittanut sitten aina sen puhtaaksi, taikka Pertti silloin aikaisemmin. Tämä on kysymys, että muistatko miten valmista se oli silloin, kun te tulitte pois, niin se eka? Ei se valmis ollut vielä sillä lailla, mutta se oli kyllä, oli se sillä lailla, että se oli lähes samalla tavalla. Muistaakseni kirjoitettiin se, milloin mun jalka katkesi sitten niin sehän oli melkein käsikirjoituksen muodossa silloin. Se oli jo aika pitkälle valmis. Speedy Gonzales. Sillä lailla valmista, että kyllä me oltiin siellä, varmaan Pertin kanssa me oltiin ainakin 2 viikkoa. Ja kirjoitettiin kyllä koko ajan. Mä olin riitannut Pertin kanssa täydellisesti siis niin, että mä läksin huoneesta ja paiskasin oven kiinni ja sen sihteeri tai assistentti Marjatta Väkevä
vippasi mulle rahat ja mä pääsin Espanjaan. Joo. Jossa mä tapasin VV:stä, joka sekin oli lavalla. Joo. Ja sitten kun mä tulin, niin mulla oli vielä yhtiö avaimet Fredalle. Mä kävin toimistossa illalla hakemassa mun kamani pois ja kirjoitin Pertille lapun, että en tee enää ikinä sun kanssa töitä hyvästi. Ja sitten meillä oli suhteellisen pitkä rako siinä, että me ei tehty mitään. Eikä oltu missään tekemisissä. Ja yhtenä aamuna... Minkä jälkeen tämä tapahtui? Odotas nyt, mikähän se oli ennen siinä viimeisin leppo, mikä me teimme. 9. veljes tai... Ei, se ei ollut, mä en ollut siinä mukana. Se täytyy olla siis Jussi Pussiin. Pohjan tähteet tehtiin sen jälkeen ja sitten jotakin. Mä en muista enää mikä leffa, mutta joka tapauksessa se jonkun tämmöisen ja ihan samasta syystä, että mä menin pyytää rahaa, että anna mulle rahaa, että mä lähden Espanjaan. Pertti sanoi, että ei millään voi. No se, että meillä oli ihan täysin välit poikki. Mä olin kuitenkin saanut jo töitä Maikkarista, että mä olin jotenkin jaloillani. Aamulla soi ovikello siinä 10 maissa jossain. Mulla oli naistuttava siinä yksi, jonka viehättävä. Ja Pertti tulee sieltä, että nyt neuvotellaan. Ja sitten mentiin mun keittiöön ja se sanoi, että hän haluaa, että mä tuun ohjaamaan. Mä en ikinä tuu sun kanssa. Jonkun aikaa siinä kinattiin ja mä sanoin, että ei, tää on niin lopullinen päätös. Se lähti pois. Mä sanoin, että me ollaan menossa nyt Lehtovaaraan lounaalle. Se mennään Lehtovaaran lounaalle, istutaan pöydässä ja Pertti ilmestyi viereseen pöytään. Sitten se istuu siinä ja naputteli tällä lailla tapansa mukaan sormillaan näin. Ja mä sanoin sille naiselle, että sori, että mun pitää mennä juttelemaan. Sitten mä menin Pertti luokse ja sanoin, että uskon nyt, että mä en ole ikinä tekemään. Ja sanoin, että tulisi kun Vesku on pääroolissa. Mä sanoin, että no, se voisi olla kiva, mutta en mä silti. Joo, ja kato, nyt kun sä kerrot tämän, niin me ollaan juteltu tää. Ja mä muistan sen, että se Pertin hermostuminen sulle oli just joku tämmönen niinku, se ei niinku rahajuttu, mutta omia sä olit pyytämässä. Omia nimenomaan, joo. Ja kato, mulla oli sillä, että mulla oli perkele, kun me lähdettiin tän, joka kuoli nyt, tää just, kun mä sanoin, että oltiin Marrakechissa. Niin kyllä mä sain, Katja, niin kyllä mä sain rahat, kato ihan viimeistä, niin ihan viime tingassa sillä, että se venytti, eikä ne ollut isoja fyrkkiä loppujen lopuksi. Ja mä muistan, että mä sanoin, että ja sä olit soittanut mulle, että sä teen ikinä. Niin, varmaankin ilmoitin. Kyllä, mä sanoin, että ei se tule kyllä. Ai se tapahtui näin. Joo, Lehtovaarassa. Sitten sanoi, että mä tarvitsen sua, että kun hän ajatteli, että tehdään TV-tekniikalla. Sitten mä alkoi todella kiinnostaa. No hyvä, sitten mä mietin kaikki, että jumala, miten kivaa meillä on ollut kaikki. Sitten me lyötiin kättä päälle. Lehtovaaran pöydässä mä sanoin, että okei, että mä tulen tekemään. Ei ole aavistustakaan, että millainen juttu on tulossa. Mä tiesin vaan, että se on turhapurosta ja ei ollut edes nähnyt käsistä. Ja sitten se Pertti lähti pois. Niin kun sä et ohjannut edes niitä... Mä en ollut edes tekemisissä. Ei minkälaista. Sitten me syötiin se viettävän naiseni kanssa siinä ja kun mä pyysin laskun, niin tarjolla tää on hoidettu. Pasonen hoin siis. Mut kyllä se oli joka kerta, kun mun täytyy sanoa niin tälleen, että niin kuin Pertistä tykkäsin ja molemmat tykättiin ja se oli sellainen niin kuin, sen kanssa oli helppo saada kyllä riitakin aikaiseksi, mutta että oli se jumalauta, kun lähti omia rahoja hakemaan. Joka kerta oli niin kuin olisi kerjulla mennyt. Se mua siinä vitutti. Tiedätkö, kun aivan selvästi se tiesi minkä takia mä oon tullut ja mä en tiedä nauttiko se siitä vedättämisestä sitten, mutta että... En tiedä. Kyllähän se sitten ja sitten täytyy sanoa, että esimerkillisesti se piti Simosta huolta, että kun se lopetti ton Spede Show, niin se sanoi mulle, että otetaan se Simon mukaan sitten, kun mä niin kuin sä olet Veskujoella. Eikä mä ollut välttämättä niin ajatellut sitä vielä. Mä olin päättänyt, että mä otan siihen vieraan ja no ei mulla mitään sitä vastaan tietenkään, että Simon siinä oli. Mutta kyllä Pertillä oli siis semmoinen niinku
Et mun käsittääkseni se kyllä niinku aina piti sitä jotenkin huolta. Kyllä, ja mä luulen, että siinä Perttillä oli se, että se halusi omistaa meidät kaikki. Se halusi omistaa. Se oli se yksi tapa, että se ei laskenut ulos. Niin. Joo. Muistele vielä pikkasen, mitä sä muistat tämän ensimmäisen Uunon kuvaus, miten se tehtiin? Sehän tehtiin, ei se tehty TV-videosysteemillä. Ja mä muistan, kun vedettiin niitä piuhoja siellä, oltiin siellä, eka päivä oli se, eikö ollut se mökillä siellä? Joo. Tehtiin TV-tekniikalla. Muutamat Sulbergin karikassa tehtiin sitten esimerkiksi raitiovaunuja ja tämmöistä. Joo, raitiovaunuja tehtiin 16 millistä. Joo. Ja sitten se siirrettiin Englannissa Filkalle. Ja siinähän Moona ja sitten se koira oli. Joo, näkyy siellä raitsikassa. Joo. Mutta joudutte Marjatan kanssa tekemään kohtaukset aina valmiiksi. Ne leikattiin studiossa. Mulla oli useampi kamera ja ne näyteltiin koko kohtaus aina yhdessä pötkössä. Joo, se oli raskasta kyllä. Kun ajattelin mikä tempo siinäkin, missä haulikolla ammutaan ja se riita. Sitä tehtiin vähän niin kuin TV-näytelmätekniikalla, eikö niin? Kyllä, ja sen takia musta ne on niin loistavasti, nyt kun mä jälkeen... Siinä on oma juttunsa kyllä, koska ne on pieniä, ne on sketsejä, ne on teatterisketsejä, ne on pitkiä ottoja ja siinä tapahtuu se kaari. Yeah. Et se on kyllä totta, että se on niinku, nyt kun tehdään kuva kerrallaan ja tällainen, niin eihän se enää... Ei ole ollenkaan sama. Elokuva on mennyt niin tekniseksi, että ei tapahdu ihmisten välillä, ei tapahdu sitä mutta raskasta se näyttelijöille oli kyllä. Siis televisionäytelmän näytteleminen oli. Mut musta ne on 20 minuutin jaksoja ja saatiin vielä rikkoa. Joo, pötkää. Mutta ennen kaikkea tämä Uunon, jotkut kohtaukset, ne olisi musta siis niinku ihan oppina näyttelijöille, miten pitää näytellä kohtaukset. Saamari. Ne on, siis te olette molemmat Marjatan kanssa niin hiton hyviä niissä. Mulla on, ja rytmillisesti, ne on kyllä meillä Marjatan kanssa mun mielestä rytmit sopii hyvin yhteen. Kyllähän se, niin se ensimmäiset niin leffat justiin ja tää niinku, että se tehtiin tuolla pitkän oton systeeminen, kyllähän se tavallaan niin näyttelijä vähän, se oli niin herkkua tehdä näitä, kun on vihdoinkin sellainen ihminen, joka tunnetilat on niin rajattomat ja salaman nopeasti, se on jo ihan toisessa, koska se näyttelee koko ajan. Kun se näkyy, se tunne vaihtuu, se näkyy kuvassa jo heti. Joo, se tehtiin siellä. Mutta niinhän me tehtiin Näköradiomieskin, eikö? Joo, Näköradiomieskin. Muistatko sitä yhtä juttua? Siis se ei koskaan tunnustanut. Ai niin, tää lusikka. Tää lusikka. Joo. Tarsis oli siinä ja sitten Pertti menee ja sitten oli monesko 10 otto se oli joku se. Ja kun sehän sai se menemään niin kuin aina. Jos menee, niin minä maksan. Jos ei mene, niin sinä maksat. Niin minkä? Joo. Ja sit mä tuun ja lyön sen otsan kautta se kuppiin. Tästä lähtien hyvin yksinkertaisia ja hyvin lyhyviä pikkuuutisia vaan. Eikä ikinä löydy. Joo, mä kysyin vielä tuossa, mä kysyin varmasti 2-3 vuotta ennen Pertin kuolemaa, kysyin, että tunnusta mulle, että sä kadotit sen, kun se oot. Mutta ehkä se olitkin sinä. Mä en kadottanut. Miksi sä olisit kadottanut sen? Kyllä mä oon sitä mieltä, että Pertti sen kadotti. Koska ne oli Filkalla, vaikka me tehtiin sen videotekniikalla, niin se meni Negalle samaan aikaan. Niin, sitten mä leikkasin sitä ihan niin kuin elokuvaa ja se otos vaan hävisi. Mutta sillä olisi ollut niin tärkeää, että olisi ollut siinä läsnä. Joo, se oli. Tästähän mekin väännettiin aina kättä. Plus sitten arvostuskysymyksistä ja viime kädessä oikeastaan vasta rahasta. Se tuli ihan sitten viimeisenä. Joo. Mutta mulla oli usein rahasta. Sulla oli mutta se olikin vähän toinen juttu. Mä osasin ehkä pitää pikkasen paremmin puoleni. Joo, ja mä en osannut pitää. Ja sitten sä myöskin ehkä osasit pikkasen paremmin käsitellä rahaa kuin pitää. Jossain vaiheessa. Mä kuullut, että on parempiakin rahaa. No on joo. Mulla oli kyllä Anna-Maija se, joka pelasti. Joo, niin varmasti oli. Joo, en mä itse oppinut.
Niin, miten käyttää rahat? Kuinka aiotte käyttää voittorahat? Kenellä mulla on taas sekin? Tää on musta niinku... Se on yksi tärkeä kysymys. Joo. Eihän se maksa omaa ja vaimonsa tulevaa vanhaa kotiasumista sillä. Kirjataan kaikenlaisia vaihtoehtoja. Millään. Mutta silloin se käyttää se itse tavallaan. Tavallaan se olisi kiva, jos ne olisi johonkin. Joo. Mutta siitä täytyy olla kyllä hyvä vitsi. Niin ne suuntaan. Joo. Eikä se elokuvasäätiö ihan riitä. Ei. Se oli jo inside, että oltiin vähän semmoinen. On jo vähän kulunut. Joo. Pertti on käyttänyt sen loppuun. Kyllä se on käytetty niin vaan. Se on vähän lapsellinen tietysti juoni semmoinen, että jos tämä vanhainkoti olisi kuitenkin, vaikka se on rikkaiden vanhainkoti, että se olisi kuitenkin menossa pois, että joku on ostamassa. Uno käyttäisikin ne rahansa siihen, että se ostaa sen vanhuksen. Siinä on vähän semmoinen itsestäänselvyys ja joku tämmöinen. Se pitää olla yllättävää. Se täytyy olla yllättävää se juttu. Tai sitten on myöskin se, että se laittaa johonkin, missä ne menee saman tien. No tuo me keksitään toi. Luotetaanko siihen, että keksitään? Luotetaan, mutta me keksitään se tällä reissulla. No, me ollaan varmaan. Näin, no luottamatta. Se jäi joka tapauksessa, koska se oli unissakin jo. Niin, ei kyllä se pyörii koko ajan. Tosta tuli tämmönen dialogipätkä. Mä en tarkoita, että se olisi tää kohtaa, mutta että... No mitä teit rahoilla? Mä panin semmoisen, ajattelen, laitoin semmoiselle ravihevoselle koko summa. Ja se ei koskaan voittanut. Joo. Ja sitten toinen sanoi, ja nyt? No ei voittanut. Ei, se oli ihan loppupää. Häntäpää tuli. Dokumenttihan tää. Tää on dokumenttia, tästä vielä käytetään parhaat paikat. Mutta kuitenkin tuossa on tuommoisen pronssille mulla korostettu vähän noita piirteitä, koska tuossa on semmoinen sama, miten mä tein Villanin kerran. Toi on musta näyttää hyvän näköiseltä toi kasvo. Sitten tämä johtajattaren vedättely justiin niin se, ja se tottuvat mittaa toisistaan. Se on niinku... Kamera käy! Ja Hannele, ole hyvä! Joku on syönyt jääkaapin tyhjäksi. Ei sitäkään varmasti mitään hirveän iso juttu. Ei, mutta siellä voisi olla siellä täällä. Mutta onko siinä se epäily? Se ei otas nyt niin Unohan on siellä vanhalla, että tämä epäily, että koettaako se vaklata Unoa jotenkin? Ja... ainakin se etsii, koska siellä selviää yhtäkkiä, että täällä on joku ylimääräinen. Joo. Mutta ei millään, jos otetaan katsoa avustajia. Laihdutuskampanja, minä ainakin sanonut sitä heti irti. Täällä syödään laihaa vieltä siihen asti, kunnes se ryhdyttää. Kuva mua. Et meillä on nämä roolit, melkein 10 roolia. Sitten me otetaan 10-15 avustajaa. Niin se on kuitenkin siellä on sen verran, ettei se ihan pääse. Ei se ihan pääse. Joo, kiinni millään. Joo. Hirveän iso se ei voi olla, että se pitää olla sillä lailla rajallinen kuitenkin. Mutta juuri sen verran, ettei se heti pysty sanoa, että toihan on liikaa. Kuunnelkaa tarkkaan. Minulla on syytä olettaa, että täällä on yksi vanhus, joka ei kuulu joukkoomme. Pyydän apuanne esteeksi. Joo, ja tähän olisi pitänyt päästä, tämmöiseen kuvaan olisi pitänyt päästä tuon Hannelen repliikin aikana. Joo, ja kyllä Unon täytyy koittaa vähän vältellä. Ehdottomasti. No. Ja siitä voisi tulla jotakin. Joo, siitä voisi saada joku. Niin 19.4. mä oon Mutikaisen kanssa sovittu, että aloitettaisiin kuva. No, hyvä. Tulee vettä jo niin, että ajoitus menee todella jännästi. Joo, kamera käyntiin! Ei näy kuvasta vielä. Kamera käy. Ja Karpela puhuu tässä näin, että kun olen iloinen saadessani tehdä tätä ja ajo lähtee sieltä näin. Ja vaikka me nyt astumme tässä, niin tämä on niin suuri hetki meille kaikille. Ja nyt aion kohta paljastaa tämän patsaan tästä teille. Ja nyt se patsaspaljastus. Nyt ja käännytään katsoa patsaaseen. Ja menettekö takaisin? Pääsettekö takaspäin? Noin. Ja katsokaa patsasta tapsasti noin. Ja siinä se on. Ja taputetaanko sillä nyt? Kiitos. Pitääkö meidän odottaa tää sade? Alkuperäisessä aikataululla tää olisi jo tehty.
ministeri on tulossa, että mä tulin etukäteen. Ja... Karpelan puhe, kun saadaan vaan Karpelaa tänne. Hoputtakaa rouva ministeriä. Tää on nimittäin minuuteista kiinni, sit jos ei saada, sit on puoli tuntia menee. Me tehdään ensin tiiviinä tää puhe ja taputatte siihen. Sä saisit lopussa kääntyä, jos sulla on... Kuka antaa tän narun? Joo. Ikään kuin... Ehkä se on Uuno, joka antaa sen narun. Tule tältä puolelta. Ja tuot sen puheen lopulla annat sen. Yksi kysymys. Joo. Mä nyt vaan tässä tässä oli tää piste, mutta tää on varmaan nyt tarkoitettu, että siinä oli se niinku tämä patsas, eikä... Niin, aivan, just. Se meni, musta se meni erittäin hyvin. Riittääkö valo vielä? Riittää, mutta nyt meillä on niinku vähän aikaa ja sitten joo, tulee varmaan... toinen otto ja Vesku tulee sitten, joo, sitten alkaa olla kiire todella. Ja nyt tuli lentokone. Onko se huono, jos Vesku tulee loppuun? Ei, kun sitten, joo. Onko valmista? Ukko, me sinne pöydän ääreen. Me sinne pöydän ääreen. Mene. Sinne missä Sampo. Ai kun olis valonäkin näköinen. Okei. Kamera käyntiin! Kamera käy! Ja ministeri, ole hyvä. Kulttuuri on kaikissa muodoissaan kansakuntamme edellytys. Sen kautta me siirrämme... Ei, ota vielä hyvinvoinnin edellytys. Hyvinvoinnin? Joo. Jep. Ja valmiina! Mahdollisimman laajaa, Jari. Ja kamera käyntiin. Kamera käy. Ja hei, tuossa vielä ylempää sieltä lähtö. Vielä, sieltä. Tomppa, joo. Lähetäänkö me Jari, ole hyvästä? Ei, mä annan merkin. Ja kamera käyntiin. Käy. Ja ole hyvä. Ei liene kenenkään arvoa alentavaa myöntää, että nauru kuuluu kulttuuriin. Tai ainakin tuo naurun synnyttäjät viitteet. Odota vähän. Ja nyt pidä siinä ja lähde korjaamaan tänne vasemmalle. Vetämään tonne joo, lykäset siitä ja silloin lähtee korjaamaan, että tänne heke tulee etualaan ja kaikki niin pitkälle kuin suinkin. Kamera käy. Ja Vesku, ole hyvä. Ministeri on hyvä ja vetä narusta. Yksi ääni Uudeltamaalta ainakin aivan varma. Voi kiitos! Mulla on ollut aikaisemmin suosikki, mä vaihdan nyt. Otan tän pois täältä. Joo. Sisällä on kakku kahvia, olkaa hyvät. Tää oli upea. Tää joo, lähti hienosti. Suuri kiitos. Kiitos. Tää oli tämän päiväni ja vuoteni kohokohti. Niin oli meillekin. Kiitos. Kiitos. Hienoa. Tää oli niin mukava. Miten hienosti. Niin mä sanoin, että se on Pertti, kun tuolla koristeli. Joo. Raanalta kamera. Kiitoksia Heikki. Kiitoksia paljon. Otetaan hyvää kesää. Joo, Näin ja viimeistään mennään Mikkelissä. Mikkelissä viimeistään nähdään. Koska tämä pankinjohtaja, semmoinen sukupuolihäirikkö. Mm-hmm. Siis se Heikki, se ihan hyvä. Voisi olla semmoinen niinku, vähän sama kuin tämä Asterixi, se vanha. Joo. Se on hirveä. Se onkin hyvä. Se, koska se sopisi Heikille kyllä otetaan siitä limasen. Kova iskemään. Joo. 19. 4. Joo, maanantai. Erittäin hyvä. Jopen synttärit on nimittäin Ruonansuun Jopen synttärit on 17. Jopelle pitää muistaa. Siinä se äijä vanheni hetkessä. On nää niin raskaita nää elokuvat. Joo, kun pitää vanheta. Niin Jope tuli tänne ihan nuorena miehenä. Ei se Lähtee ollut, täältä kauhean vanha. ei se ollut, kun olisiko se ollut 15 minuuttia tässä huoneessa. Niin ollut 40, mutta 80. Raskasta niin, kohta ihan harvoin. Niin, että Jope olisi mukana jossain. Joo. Sä oikeastaan lupasit sitä. Niin. Oliko se niin? Joo. Oli. Sen aikana Vesku juoksee tuolta yli. Juoksin siinä aikana ja sun sitä
Sitten käyntiin, rupeaa ikkunasta kattoa auki. Just näin. Saman tien. Ja Vesku juoksee. Nyt otetaan pikasta tästä näin. Elias. Onko se hyvä repliikki se? Odotetaan ihan hetki taivas. Taivas aukeaa. Mitä? Taivas kuulemma aukeaa. Joo. Nyt aukeaa. Ollaanko valmiita? Pysyykö Kimmo tässä? Ei vielä. Menee kerran vielä huntuun ja sit aukeaa. Jaha. Sanotte vaan minne jos haluatte. Näkyykö vielä? Käännä niin kuin ulospäin enemmän. Vielä. Just, hyvä. Kiitos. No niin, aurinko riittää. Pysyykö tässä Kimmo? Hyvä. Hyvä. Kamera käyntiin. Kamera käy. Ja Vesku, ole hyvä. Hätätila. Bussi jättää Lourosa kohta ohi. Ettekö te vois heittää meikäläistä vanhaan kotiin? On kauhean kiire. Jos on kerta kiire, niin tulkaa kyytiin vaan. Kiitos. Aikas kiva auto. Kiitos. Otetaan toinen otto vielä. Oli. Nyt puhut oikealle miehelle, niin on. Joo, niin joo. Ei mitään. Tässä on kuitenkin niinku kasassa tää niinku sillä lailla tavallaan huoleton olla, mutta mistään ihan uudesta ei ole enää saa oikein kiinni. Ei. Ottelu aviot on Norjassa. No. Mitäs perheväkivalta? Sitäkin on huhuja. No comment. Onko totta, että olette kontaktit? No comment. Tälleen, ettei ole yhtään hengästynyt. Hyvä kunto. Tässä ihan vaan kun kamera käy ja näin kapellimestarin ilokseni myöskin, niin kysäisin, että koskaan Petteri ja Tapsa haluaisi ottaa tennisottelun hävitäkseen taas Jarille ja mulle. Se pankinjohtaja, toisaalta se voisi olla, että sillä on yksi kaveri siellä. Joo, jos se pankinjohtaja, jos niillä vähän synkkää, niin, jos se olisi pelimies. Paitsi se iskee naisia pelaisi ja koko ajan tulosvetoja ja kauheaa. Ja aina häviää. Teksti-TV päälle ja sitten katsoo niinku kertoimia. Joo, aika hyvä, eiks vaan? Se on hyvä. Joo. Sehän on hyvä. Joo. Sehän on hyvä. Eikö se ole hyvä? No. Oliko se Uunossa, kun ne... ei saatana. No oli posteriaalilla vai avolla? Ei vaan siinä, kun ne ryypiskelee, juo. Kun toi on selvä. Onhan se silloin, kun Sörsellä on selvä, kun se juo viinaa. Joo, ja sitten kädessä kun se on. Joo. Ja sitten ne todistaa Heikki juo koko ajan ja näyttelee selvää. Ja juo koko perkele pullollisia. Uunossahan se täytyy olla. Se on vaan joku siellä välikäri. Joo, kyllä. Haluatko nähdä, kun Vesku lähtee nahka? Mutta hei, yksi semmonen, pohdipas nyt hetken aikaa tän Uunon musiikki, jos lähdetään siitä kuitenkin, käytetään niin pitkälle musiikkia, kun Suinki ja Olli voisi sieltä pohjalta tehdä. Toi tahti täyteen, sitten jäisi sitä jokeria ja rumpua, sitä tulisi 16 tahtia, niin kuin semmoista easyä komppia 16. Ja sitten 17 tahdin kohdalla me tulisi sen tahtiin 16. Uno on numero 1. Kato nyt. Ai hitsi. Sitten on huomannut, että siellä on gingereilia pullo mulle vielä. Toi on kokonaan sulle. Niin. Tämmönen kaunis kortti. Tänään on sinun päiväsi. Ja me toivotamme sinulle hurjan paljon onnea. 2 kissaa ja kukka. Takana lukee, että onnea Vesku. On saapunut jälleen se talvinen päivä tammikuun, kun pakkaset. Joo, anteeksi, aloitan alusta. Onnea Vesku.
On saapunut jälleen se talvinen päivä tammikuun, kun pakkanen kimmeltää oksissa pihan puun. Ja on aika tänään ystäväämme näin onnitella ja kaikkea hyvää eteenpäin toivotaan. Skål! Kerää tämän kuplivan kuohuvan ja ajatuksessa siitä jo kuva kesän vihreän kriinien. Sydämelliset onnittelut ja lämpöiset halaukset Toivo Vierumäkeläistä. Tää on hienoa porukkaa kyllä. Tää on Ellinkylän jälkeen ja tää on hienoa. Kiitos. Mä en tiedä, yöksytkö Vesku, pystyykö sä kuvittelemaan, kun mä yöllä heräsin, niin mä oikeastaan tiesin yhtäkkiä, että miten lopetetaan Uuno. Joo. Kun se on saanut sekin ja sitten joku ehdottaa, että nyt pelaa maasepeli ja joku sanoo, että mitäs tehdään. Niin Uuno sanoi, että osa menee köyhille koomikoille, mutta pääasiassa täällä tehdään pystiä. Tai siis joku Uunomainen. Joo. Sen jälkeen on kuva, missä Uuno ja Sörsenson laskee seppeleen, vetäytyy taaksepäin, sitten leikataan niiden kasvot kun ne kattoo, ja sitten leikataan härskihartikaisen patsas jossakin kohdassa, semmoisessa asennossa, mistä mennään yli, siihen ilmestyy Uuno ja mennään siihen tanssiin yli ja siitä auringonlaskuun ja sitten kamera takaa tulee jätket tekeville puolelle. Aika hurja. Helvetin hieno musa. Aika hurja. Toi on hieno. Kyllä. Mä luulen, että se toimii.